automaattista tuo toiminta, niin kyllä se sitten taas toisaalta myöskin toimii näissä meidän ärsykkeissä, että oikeastaan se kuvaa hyvin tätä plus yksi kohtuullista, että minkä se on saanut tuosta toimintakyvystä arvosanaksi. Se ei tosiaan pelailee näillä kaikilla osa-alueilla, mutta kaikilla osa-alueilla olisi vähän toivomisen varaa, jotta saisi isompia arvosanoja. Että tuossa kelkalla se toiminta katkeilee ja on siinä pientä viitettä siinä niin sitten sen kelkan hyväksymisessäkin, mutta ihan mukavasti. Samaten pimeessä on vähän semmoistakin, että voisi pikkusen niin määrätietoisemmista enäänsä käyttää. Se on vähän toi temperamentti, mikä häiritsee muissa asioissa. Ja toinen, mikä vähän häiritsee varsinkin noissa hyökkäyksissä, on tuo pehmeys. Mutta niin kuin sanottu, niin se pelaa kohtuullisen verran kaikilla osa-alueilla. Terävyys plus 3 kohtuullinen. Ja terävyydestäkin saa sen kohtuullisen sillä, että se päristelee. Loppuun astihan se ei hyökkäystä ihan kestä. Mutta ihan ryhdikkäästi kuitenkin kertoo mielipiteensä, ettei tänne kannata tulla elvistelemään vähän täällä yksin. Sama jatkuu puolustushalussa. Parhaansa yrittää, mutta on joutunut varmaan joskus vähän nöyrtymään isompiensa edessä, että siinä ei ihan kantti kestä siinä edessä ja menee taas piiloon, huutelee sieltä. Jättää sit ottaa niin isommat kannat siitä asiasta, mutta taisteluhalua siellä ei ihan kauheasti ole sillä, että vetoleikkiä me ei saada aikaiseksi. Kapunahan se ottaa kyllä suunsa ja sen kanssa mielellään juoksee ja remuaa, mutta ei se lähde, niin kuin se ei nauti siitä, että se lähtisi ihmistä vastaan vääntämään. Eikä se oikeastaan niin kelkallakaan löydy sieltä mäijätietoista taisteluosetta. Toki tästä pikkusen näkyy ja varsinkin hyökkäyksissä se vääntää sitten jo. Mutta sillä saa sen arvosanan pieni. Elikkä se taistelu. Rakenne plus 3 hieman rauhaton. Joskus vähän enemmänkin näköjään, mutta kuitenkin niin nämä meidän ärsykkeet se kestää ihan hyvin. Nyt ei se oo katon näkyvissä tässä, niin ei tuu kohtaamisia yössä. Joo. Elikkä ne hermot on plussan puolesta, mennään tonne temperamenttiin. Sitähän se tässä meille koko ajan esittelee, että se menee erittäin vilkkaaseen. Että se tosiaankin huomaa vähän liikaakin näitä asioita ja vastaa semmosenkin järsykkeisiin, mitä meille tarjotaan. Sillä saa sen erittäin hyvin. Kovuus plus 1 hieman pehmeä. Sille tosiaan jää mieleen nämä asiat, missä on tullut nenille ja se tosiaan hiukan häiritsee sen toimintaa sitten noissa osa-alueissa. Mutta sieltä se plus 1 hyvän tahtoinen luokset päästä avoin, plus 3 luokset päästä yhdentään. Sitähän se esittelee kyllä mielellään. Jopa seinän jälkeen se plussaa mua korvaa. Mutta se mikä on vähän tietysti nolompaa tämmöisellä rodulla, mikä rotujärjestö on halunnut hyväksytty hylätty arvostelun, eli se on laukausaltis. Et sille tulee niin kova reaktio noista laukauksista, on kova kiire pois kentältä, että täytyy panna tuonne näkyviin ja sillä kurilla tuosta kestosta tulee hylätty, vaikka muutahan ne arvosanat on kyllä ihan mukavia, mutta loppupisteeksi jää 114.